Eli siis mä kun mulla kutsuin näkyy ja tervetuloa videon pariin. Ja tää on spessuvideo. Koska tää on 100 spessu ja tässä videossa me pelataan Fortnitea. Eli siis joo, eli mä oon pelannut Fortnitea joku... Ehkä niinkö... Tai mä aloitin Fortin pelaamisen joku 3 vuotta sitten. Mut mä pidin jonkun vuoden tauon, koska mä luulin, että tää on tosi cringe. Mutta sitten in reality... Tää on the best game ever. Joo, nyt pelataan Fortia. Ja tää on se... 100 spessu. Eikö se ole kiva? Let's get going. Eli siis nyt mä ollaan tässä pelissä. Ja tää... Oho, meillä on näköjään rankedia. Mä oon aika huono rankki. Eli siis mä oon level 47. Ja mä en tiedä, miksi ei tässä kuulu ääniä. Miksi ei tässä kuulu ääniä? Mitä? Miten tässä ei kuulu ääniä? No niin, nyt alkaa kuulu äänet. Oho, miksi tää mun skinni on näin ugly? You, get this thing away! Okei, nyt se on hyvä. Mennään Recklessiin, koska... Miks ei? Siis mä niin toivon, että tää video onnistuu, koska... Girl. Ei. Hakkaa se! Voi rotan. Oh! Eiks mä ookin hyvä pelaaja? I know I am so good at this game. Ja muuten sori taustäänet, jos ees jotain kuuluu. Golden banana. Otetaanpas golden banana. Siis tää on nyt varmaan unpopular opinion, mutta nuo kultaiset banaanit on niinku ehkä niinku turhin asia Fortissa. Oho, miten mä oon näin nyt huono? Ui. Oho, ei kun just tuo piti ottaa. Miten tässä on 2 tyyppiä? Miten tuossa on 2 tyyppiä? That's kinda scary. That's kinda... Eikö jää? Se on varmaan palkannut sen jutun. Okei, mä haluaisin nyt lähteä. But I don't think that's possible. Miksi en oo tapa toisiaan? Okei, nyt ne tappaa. Eli siis tällä videolla meidän pitäisi nyt voittaa ainakin yhdesti, koska... Muuten tää on aika noloa. Ja siis mä en nyt pelaa mun kavereitten kanssa, koska mä en tiedä miten sen sais. Silleen, että... Te kuulisitte niittenkin äänet, koska... Koska niiltä pääsee välillä vähän asioita, jotana... Mut pikkuset ei saisi kuulla, niin... Sit ei voi pitää silleen niinku tälleen, miten mulla nyt on, että ei oo mitään kuulokkeita, koska mulla on yleensä aina kuulokkeet, mutta nyt mä kuulen videoita, niin ei voi olla. En mä uskalla alkaa snaippaan tota. I'm out. Niin, ja nytkin mulla on Lunan puhelin tossa, että se kuvaa tätä TVtä. Eli siis mä kuvaan tän maanantaina, kun on vielä lomaa. Meillä on ollut siis loma niinkö torstaista asti, niin... Niin kuvaan tän maanantaina. Ois voinut olla vähän pidempikin loma, mut... Ainakin joku 2 viikkoa vois olla. Joku on käynyt täällä jo. Hola ugly. Can I talk to you? Juu, miksi mä oon tossa tuolissa? Tää ois kivaa. On, mä katsoin, että kumpi vetää enemmän. 121. Mut kuitenkin se, tässä on parempi tää tähtäin, mutta... Nää on näitä vaikeita päätöksiä. Ui, I'mma take that, thank you. Kuitenkin mä otan nää sen tilalle. Koska aina siipiä tarvii enemmän. Missä mä oon? Mä oon tuolla. Mun kanttis niinku kinda mennä niinku tonne, mut se on aika kaukana. Rotta! Meniks tossa 10, että mä menin niinkö... Ei tää on reilua. Kato, pinkki mopo. Ai se on tuolla. No en nyt jaksa mennä tappamaan.
Oi, miten mä tästä pääsen? Mun pikku moponi ei ole vesiuimari. Ah! Holy moly. Ja tuolla tulee joku autolla. Okei, mä nyt lähen. Silleen bye bye. Ja joo, jos te mietitte, niin olen nössä. Mä en uskaa mitään tommosia alkaa fightaa. Nyt yritän slaipata niitä täältä. Ja nyt se tulee mua kohti. Voi rotta, tuo on ihan sika hyvä hikkepelaaja. Onko tosissas? Hei, tää ei oo reilu, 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 tää ei oo reilu. Täällä on varmaan niinku koko loppu, mut täällä on niinku kolme ihmistä. Oot, kato Zeus! En varmaan me tappaan Zeusta. Mun päänohka on kananlihalla. Oh, rotta. Ota, kummassa on parempi? No, on literally sama. Tässä on enemmän. Ai! Mä snaippaan tän. Brah, tuo oli niinku tyhmin veto, mitä sä oot ikinä tehnyt. Juokse pakoon. Ui, ui. Mä otan ton. Oota. 28. Tää vetää kyllä enemmän mun mielestä. Joo. Mun kaveri opetti tonne kanttiin kattoo, et kuinka paljon ne vetää. Missä rotassa tuo äijä on? Tässä. Oh no, oh no, oh no, oh no! Rotta, mitä tää puildaa? Tuopas oli stressaavaa. Täällä on kaikki bossit. Menenkö mä hakeen ton? Mä tiedän, että on ansa, mut... Oh. Well, there's somebody. Say I'm not good at this game! Say I'm not good at this game! Mä menen tänne vuoren päälle. Koska jos on high ground, sä oot parempi kuin muut. Odotappas, kun mun pitää nyt miettiä. Okei, tää on oikeesti aika hyvää. Tai sit mä oon vaan huono. Piski. Mitä? No, I did not. Okei, mennään uuteen. This can't be true. Mä olin viies. Miten rotaan? Sun kaa tappo mut. Light, sink me down in a nothing no. Then then been brung around my. Musta tuo äskenen peli meni ihan ok, niinku for real. Okei, mä menen Grimmiin, koska sieltä saa aina ihan sika hyvät lootit, joten... No babes, I ain't letting anyone come here. First player in the match to pick up a legendary item. Oh my god, miten mä en osunut tohon? Tuo oli jo niinkö vähän embarrassing. Ja Leon, sä et voi heiluttaa sitä pöytää! Niinku miksei kukaan ota näitä ikinä? Miten mä en osu tähän äijään? Se seisoo literally paikallaan. I don't get it. Nyt mä oon niinku kinda lootannut tän koko paikan, joten mä voitais lähtee. Mut... Haluan mä vetää sen bossin. En halua vetää bossia. No ways. Bossit on oikeesti nyt tällä seasonilla niin ugly ja idiotteja.
Siis viime seasonilla ne oli ihan sille mid. Mut nyt ne on niinku, hold up, siis mitä nää on? Oh, there's a player. Mennään tappeleen. Mitä rotta, ne osu 50 kertaa siihen. Nine dead. Okei, me mennään tonne. Joku oli tuolla ylhäälläkin. Ei näissä niinku kerkeä reagoida, kun mä napsautan ne vaan silleen napsuu. Siis mun nää loppuut on oikeesti niin kakkoja. Hey, hold up, let me kill you. Okei, tää on eka, joka osuu mun oikeesti. Ihan hyvä. Se oikeesti Fortti on niin addicting. Niinku sä et oikeesti niinku, sä et edes huomaa ja sä oot jo niinku jossakin 3000 levelillä. Ois voinut tulla vähän lähemmäksi. Mennään junaan. Hold up, there's some guy. Äläpäs tee nyt tommosta. No sä et voi olla siinä edessä. Leo, nyt mä en tiedä, onko siellä samalla kohdalla. Nice to meet you. I'm sorry, I'm just here to do my job. Mennään palkkaamaan tää äijä. Koska Poseidon is my bestie all the time. Poseidon, be my bestie. Koska mä lopetan tän pelin jälkeen tän videon, koska meidän pakko voittaa tää peli. Mä niinku tajuan, että miten ne joku saa niin lyhyeks nää videot, niinku holy moly. Oh. Sä just tiputit ja mut sä vaan tanssit siinä. Onks se niinku... Is there something wrong with your brain? Tähän piti vielä tulla. Eli noin... Otan... Let me out! Let me out! Et rikoo tätä. Arvasin, että me menetän tosta ajellaan. Mäpäs menen saarelle. Hey, there's somebody. Iik. Miks tää pomppiiko jossakin mummon pipsapossussa oikeesti? Miks mä ammun tätä jollakin, mutta olla Zeuksen jutuilla? Where is this guy building? Mitä rottaa? Olipas hän hauska, hän tappo sen mun edestä. Ai jaha. Joku otti sen ja... Let's sit down and be happy. Ai rotan p***! Älä! Mitä rotta? Kuka sä oot? Ai sä oot sen tää.
Mutta siis kirkkaita videon, muista tykätä tästä videosta, että tämä on mun kanava. Ja tämmönen voisi tulla ehkä uudestaankin. Yeah. Vai mitä? Mutta siis heippa! Adios, ma amigos!